Hyvät naiset ja herrat, kuuntelette Radio Hiekkaa. Nyt vuorossa kaunis toiminnan mies eli KTM Show. Hän on täällä tänään, hän on täällä tänään, hän on täällä tänään. Ja kiitos, nyt jatketaan. Kyllä, hänkin on täällä, mutta ihan kohta tänään illan vieras. Ja nyt toivotamme tervetulleeksi ministeritaustan omaava kansanedustaja Antti Kurvinen, tervetuloa. Näin, nyt meitä on täällä kaksi eteläpohjalaista. Antti, Isontalon Antti ja minä olen se Rannanjärvi, olepa hyvä, istu siihen. Kiitos. Mukava päästä tänne ohjelmaan vielä näin loppukesästä. Kuten Mampa sanoo, niin kesä on vielä jäljellä. Kuule Antti, se on justiin näin, että kesä on ihan 100 varmasti vielä jäljellä. Ja kuten tuossa aiemmin kerroin, niin lokakuussakin voi olla vielä lämmintä. Olipa muuten mukavaa, että törmäsin sinun tuossa Nakkikopilla. Minä ajattelin, kun minä olin sillä jonon päässä, että kyllä täällä joku nyt puhuu leviätti Etelä-Pohjanmaata. Ja alkaisin sinä katsomaan, että ei peijoni sentään, että siellähän on meidän kansanedustaja Antti. Mitäs muuten sinä haukkasit siinä Nakkikopilla? No, jotakin sellaista kesäistä, lihaisaa ja vähän ehkä epäterveellistäkin, että katsotaan nyt sitten, kun syksy koittaa, niin enemmän kalaa ja kasviksia taas lautaselle. No joo, sehän on näin. Minähän kato sinä sitten tilasin ihan perinteisesti, kun minä tykkään tuosta ryynimakkarasta, niin ryynimakkaroita siinä ja kato reilusti sinappia sitten siihen päälle. Jaa, no miten miten sulla on kesä noin niin kuin mennyt? Onko loma ollut yhtään? Kiitos kysymästä. Itse asiassa olen kerinyt lomailemaankin oikeastaan heinäkuussa pidin lomaa. Nyt elokuussa, vaikka kelit on ollut tosi mukavia, niin on nyt jo oikeastaan palannut töiden pariin. Eduskunnassa vielä on hiljaista. Olen itse työskennellyt tässä Etelä-Pohjanmaalta ja Kauhavalta, mutta etäkokouksia, erilaisia vierailuja, tapaamisia, asioiden hoitoa tässä alkaa pikkuhiljaa olla, mutta kesä meni mukavasti. Tuli tehtyä pieni reissu tuonne Puolan pohjoisosiin sinne Itämeren rannalle ja sitten kotimaan matkailua ja kerkesin kyllä Kauhavallakin olla aika paljon ihan kotona ja kotiseudulla. Se oli kyllä tosi mukavaa. No se on hieno homma, että on tehtynyt lomaillakin. Katos, kun ajattelee, että sä Kauhavalla asut ja sitten kuitenkin sulla työt on niin kuin pääkaupunkiseudulla ja välillä niin kuin ympäri Suomea, kun kierrät eri tapahtumissa ja näin poispäin. Onko Kalajoki ja nämä hiekkasärkät sulle entuudesta kuinka tuttuja? Hiekkasärkät on kohtalaisen tuttu paikka monellakin tavalla. Että itse asiassa varmaan joskus jo tietysti Ylihärmästä on ollut helppo perheet ja lapset tullut jukumaahan. Ja sitten tietysti täytyy sanoa, että omaan teini-ikään kyllä kuului tuo Kalajoen juhannus, että ei siitä sen enempää, mutta ne oli kovia härmäläispojalle, ne oli kovia reissuja aikana, juhannusreissuja, Kalajoen juhannukset. Ja sillä tavalla täytyy sanoa, että Kalajoen hiekkasärkät ja Kalajoki liittyy mun elämään aika voimakkaastikin ja mun tähän asti sen elämään aika vahvastikin tämmöisiin elämän käännekohtiin, että 2009 vuonna mut valittiin Suomen keskustanuorten valtakunnallisen liiton puheenjohtajaksi itse asiassa juuri Kalajoella tuolla Sanifani Kylpylässä. Meillä oli liittokokous lokakuussa 2009 ja kyllä varmasti luulen niin, että ilman sitä keskustanuorten puheenjohtajuutta en välttämättä olisi koskaan kansanedustajaksi päätynyt ja sittemmin ministeriksi ja ryhmyriksikin. Ja kyllä tulo käytyä hiekkasärkillä sanotaan melkein joka vuosi joissakin merkeissä. Viimeksi kesäkuussa oikeastaan viimeinen virallinen ministerimenoni oli tuolla tuulivoimalan vihkiäisissä. Tuolla hieno tilaisuus Kannuksen Kalajoen Kokkolan rajalla ja sitten siinä iltasella ajeltiin hiekkasärkkien kautta. Eli sinulla on paljon muistoja ja kokemusta
täältä Kalajoelta ja Hiekkasärkiltä. Tää oli aika mielenkiintoista, en ainakaan olisi itse en ajatellut, mutta tuo oli hienosti, kun muistelit niitä juhannuksiakin, että olet ollut täällä juhannuksena. Täällähän perinteisesti on ollut, ainakin takavuosina oli melko iloisia pippaloita ja itsekin on tullut juhannuksena täällä joskus juhannusta vietettyä ja enkä niissä minäkään tässä ala kaivelemaan yhtään mitään, mutta kuulepas nyt pysytään asiassa, niin silloin kun sä lomailet, on se sitten kesä tai talvi, niin lomailetko mieluummin kotimaassa vai ulkomailla? Miten on? Voisi sanoa lomailuun niin, että tietysti isänmaallista olisi sanoa, että kaikki eurot jätetään Suomeen, mutta on vähän semmoinen sekakäyttäjä kyllä lomailusta, täytyy sanoa, että tykkään kyllä ulkomaillakin käydä ja matkustelu on mukavaa, että voisi sanoa, että sekä että matkailen sekä Suomessa että ulkomailla, mutta kyllä itselle tuli varmasti samanlainen koronan vaikutus kuin monelle muullekin suomalaiselle, että jotenkin kotimaan kohteet löysi niin kuin uudella tavalla. Ja tietysti jos ajattelee näin niin kuin pohjalaisena, niin kyllähän Itä-Suomi on vähän niin kuin ulkomaille menisi. Nehän on Saimaa ja Kallavesi ja Lappeenrannat, Savonlinnat sun muut, niin ne on jo niin erilaista. Ja sitten oikeastaan mä oon tässä viimeisen 2-3 vuoden aikana niin aika paljon vierailut tuolla Uudenmaan rannikolla. Et se on ollut itsellä niin kuin jollakin tavalla jäänyt vieraaksi ihan viime vuosiin asti sekä Hangot, Loviisat että nämä Tammisaaret, Raaseporit ynnä muuta, niin siellä on tullut kierrettyä. Mutta kyllä korona niin kuin myös sitten opetti siihen, että löysi sellaisia kohteita sitä ihan läheltä, että kyllä varsinkin näitä luontokohteita Pohjanmaalla, Lappajärvi, mun sellainen lempparipaikka Pohjanmaalla on tuo Stursandin vähän niin kuin kilpailija, siellä ei vaan ole hotelleja niin kuin Hiekkasärkillä, mutta vähän kilpailevat särkät Uudessa Kaarilepyyssä. Se on mun sellainen lempiretkipaikka ja totta kai ihan tällaisia patikkareittiä, ilveskiviä sun muita, mitä löytyy tästä Kauhavan ja lähialueelta Paukanevan nevaa sun muuta, että varmasti omassakin ajattelussa se kotimaan matkailu ja sellainen lähimatkailu on niin kuin korostunut ja me ihmiset vähän sellaisia, että me ei niin kuin tajutakaan, miten hienoja paikkoja meidän lähellä on. Hyvät kuulijat ja yleisö, Antti Kurvinen. Joo, nyt niin minuakin vähän niin kuin huvittaa, mä Antti sulle sanoin siinä kun kyselin, että tulisitko tähän ohjelmaani studiovieraaksi, niin lupasin, että ei kauheasti minä niin kuin tenttaa sinua politiikasta, mutta lupasin, että yhden kysymyksen tai sanotaan veikkauksen heitän sinulle ja katsotaan, että mitä mieltä sinä olet siitä. Minä kysyisin nyt näin sinulta, että onko minun veikkaukseni kuinka lähellä oikeaa, jos minä KTM, kaunis toiminnan mies, ennustan nyt näin, että tämä nykyinen hallitushäkkyrä ei tule näkemään joulupukin saapumista. Olenko minä kuinka oikeassa? Mitä? No se on tietysti, totta kai ei se, ken härillä kyntään häristä puhuu tai Sebrainista kuuluista rairoistaan eroon pääsee, että voidaan politiikasta puhua. Ja totta kai niin kuin suuri kiusaus olisi oppositiopuolueen edustajana sanoa, että ei kauaa kestää joulua näyttää hallitus, mutta pidän sitä tietysti myös pikkusen ehkä semmoisen ylimielisenäkin sitä, että rupeaa hallituksen ulkopuolelta viisastelemaan, että kuinka kauan se hallitus pystyssä pysyy. Tosiasia kuitenkin on, että tämä hallitushan on vaalituloksen mukainen. Vaaleissahan hävisivät vanhat hallituspuolueet, pääosin keskusta valitettavasti mukaan lukien, ja kokoomus ja perussuomalaiset sai suuren vaalivoiton. Ja ihmiset odottaa myös, että he nyt sitten vastaa ikään kuin huutoonsa ja niihin vaalilupauksiin, mitä he viime keväänä antoi. Ja siinä mielessä mun mielestä tämä hallitus on minusta ihan demokratian hengen mukainen.
tietysti itse on ollut todella hämmentynyt kesän aikana, niin kuin varmaan ollut vähän kaikki suomalaiset, että miten voi olla niin, että heinäkuu, joka on perinteisesti sellainen lomakuukausi Suomessa ja erityisesti politiikassa, niin sitten se on täynnä tällaista hallituksen keskinäistä väittelyä siitä, mistä ei ole mitään lakiesitystä tai ei ole mitään budjettiesityksiä, mitään lakiesityksiä, silti riidellään ja tietysti omasta mielestäni kyllähän nyt Suomessa minimi on se, siis ihan ehdoton minimi on se, että kukaan kansanedustaja tai mikään hallitus ei voi olla rasistinen tai olla jotenkin ihmisten yhdenvertaisuutta ja ihmisten tasa-arvoa ja ihmisten tasaveroista kohtelua vastaan. Tietysti tämä on ollut hyvin ikävää keskustelua ja mielestäni tämä on nyt vahingoittanut Suomen kansainvälistä mainetta, jolla on vaikkapa meidän viennille ja ulkomaankaupalle merkitystä, mutta itse mä toivon syksyltä ja politiikan syksyltä, että me päästään tästä rasismikeskustelusta eteenpäin ja päästään puhumaan asioista, koska mielestäni tämän hallituksen talouspolitiikka on aika lailla väärillä urilla ja tämän sote-politiikka on väärillä urilla. No nyt mä vähän luiskairin jo oppositiopolitiikan puolelle. Ei haittaa. Se on aina ilo kuunnella, kun ammattimies puhuu omasta ammatistaan. Pidetään hei Antti ihan pikku tauko ja kuunnellaan tähän pikkusen musaa ja jatketaan sitten tuossa pienen tauon jälkeen. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead you there were winding, and all the lights that light the way are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. I said maybe you're gonna be the one that saves me. Hyvät naiset ja herrat, kuuntelette Radio Hiekkaa. Nyt vuorossa kaunis toiminnan mies eli KTM Show. Hän on täällä tänään, hän on täällä tänään, hän on täällä tänään. Näin kyllä, hän on illan vieraamme yhä edelleen täällä, eli kansanedustaja Antti Kurvinen. Näin, me jatkamme Antin kanssa vielä tässä hetken aikaa. Siirrytäänpä nyt hieman tänne musiikin pariin, Antti. Minä ja varmasti kuuntelijatkin ovat erittäin uteliaita siitä, että minkälaista musiikkia kansanedustaja Antti Kurvinen kuuntelee. Minkä tyyppistä musaa ja onko suosikkiartistia? No joo, kyllä mä kuuntelen musiikkia ja musiikin osalta niin kohtuullisen kaikkiruokainen on ja kyllä se pop ja rock ja ehkä semmoinen metallimusiikkikin tiettyyn rajaan asti, että ehkä kaikista raskainta metallia, niin sitten siinä ehkä ei enää jo itse niin sellaisesta fiilaa, mutta pop ja rock, suomalainen
kansainvälinen on sellaisia, mistä tykkään. Ja ehkä nyt ei semmoisia mitään valtavia fanituksenkaan kohteita sitten ehkä ole, mutta jos jotakin mainittisi sieltä monipuoliselta pop-rock-kentältä, niin semmoisia suosikkeja, niin kyllä vähän sellainen ysärirokki, brittiläinen ysärirokki, tällainen vähän Oasis, Manic Street Preachers ja sitten tällainen niin sanottu, miten se pitäisi oikein englanniksi ääntää, grunge-musiikki tai grunge-musiikki, Audioslaveit ynnä muuta, tällaiset on niistä aina tykännyt. Ja sitten ehkä suomalaisista artisteista mun sellainen pitkänä ja suosikki on ollut Olavi Uusivirta, että se ehkä on joku sellaista tuo niin kuin jotakin pehmiää puolta sitten varmasti tällaista kauhavalais-härmäläis-jässikästä esiin. Ja tykkään käydä keikoilla ja kesälläkin kävin useammilla festareilla kävin provinssissa ja kävin vauhtiajoilla ja ihan mielenkiintoinen kokemus oli Rammsteinin keikka myös tuossa keväällä ja toisen kerran pääsin elää sen Rammsteinin livenä näkemään. Aivan mahtavaa. Siis kerta kaikkiaan minun on nyt pakko, Antti, sanoa sulle, että sä oot vähän semmoinen rockmies ja se on minusta erittäin hienoa ja kuulostaa tuo sun musiikkimaku niin ihan jees. Mä olen aika pitkälti samaa mieltä, vaikka ehkä meikällä on vähän enemmän tuonne rock and roll, mutta kyllä säkin oot melkein rock and roll. No niin, aina tämän kesän aikaan, kun mulla on ollut näitä studiovieraita, niin olen sitten aina jättänyt tämän viimeisen kysymyksen. Tämä on aina niin kuin mukava, varsinkin kun ollaan puhuttu musiikista niin, ja tällä kertaa politiikastakin, niin esittää tällainen viimeinen kysymys Antti Kurviselle, tämmöinen pakollinen grillauskysymys, eli mitä, Antti, sinun grillissäsi tirisee silloin, kun sinä grillaat? No niin, mitä grillissä tirisee? Grillissä tirisee monenlaista. Totta kai aina on niin kuin, makkarahan on aina tietynlainen grillin kingi, mutta pakko sanoa, että kyllä itse ehkä vielä enemmän tykkään ihan kunnon pihveistä ja kyllä se vaan niin on mun mielestä, että jos oikein valitaan paras liha, niin kyllä naudanliha on vaan naudanlihaa. Ei kaikella siipiveikoille ja kaslerille ei mitään pahaa, mutta kyllä nauta on kuitenkin nauta, sanoisin niin kuin näin. Ja tänä kesänä itse asiassa olen jonkun verran kokeillut grillata kalaa ihan on grillailut esimerkiksi kuhaa ja ahventakin, että se on vähän niin kuin vaativampaa hommaa ja siinä pitää olla tarkkana, ettei se mene ihan mureaksi ja mössöksi, mutta tällaisia on nyt tullut tänä kesänä grillailtua. Suosikkijuoma on vissy. Mä tykkään vissyä juoda kovasti vissy on paras ja sitten kyllähän grillattaessa on olutta mukava ottaa ja parastahan on jos ottaa 0% olutta. On tosi hyviä, en ole itse mikään absolutisti todellakaan, mutta todella hyviä alkoholittomia oluita on tullut kauppoihin ja vissy tai sitten olut ja mieluiten vielä 0% olut. Joo, mutta siinähän on ihan hyvää repertuuria ja minä olen ihan samaa mieltä kyllä tuosta nautajutusta, että kyllä se on aivan ehdotonta ja tietysti makkara ja kuten sanoin aiemmin, niin minulla tuo ryynimakkara-homma, niin se on kyllä semmoinen, että siitä ei pääse eroon snappia ja ryynimakkaraa ja olutta tietenkin, mutta minun täytyy rehellisesti sanoa, että minä en ole 0% olutta ikinä juonut, että kyllä se on vähän väkevämpää olutta silloin, kun sitä tulee hörpittyä. Kuulepas, Antti, oli aivan kerrassaan mahtava, että ennätit ja näitä vaivaa saapua tänne ohjelmaan ja tämä oli todella niin kuin mukava kuunnella. Hieman kansanedustaja Antti Kurvisen taustaakin, että ei aina ole se työasia ja se politiikka, vaan tässä tuli nyt kuuntelijoille vähän semmoista taustaa, että hetkinen, minkälainen persona Antti Kurvinen on. Minä, Antti, kiitän sinua vierailusta ja toivotan sinulle oikein mukavaa loppukesää ja syksyn jatkoa ja kaikkia muuta ja törmäillään taas. Kiitos paljon. Tämä oli miellyttävä kokemus ja haluan toivottaa kaikille kuuntelijoille oikein mukavaa loppukesää. Mä oon sellainen perusoptimisti luonteeltani, niin mä en halua vielä puhua syksystä yhtään mitään. Ja oikein paljon tsemppiä kaikille töihin lomilta palanneille,
erityistsempit kaikille koulut aloittaneille, opiskelut aloittaneille ja nautintoa niille, kellä vielä on kesälomaa jäljellä. Kaikkia hyvää. Hyvät naiset ja herrat, kuulijat kautta maailman, kansanedustaja Antti Kurvinen.